Hei, näin puhdistat ilmalämpöpumppusi. Suljetaan laitteesta ensin virta. Sen jälkeen otetaan täältä karkeasuodattimet pois. Puhdistan nämä sitten kylpyhuoneessa lavuaarissa. Starttipakkauksessa on erilaisia harjoja, yhteensä 3 kappaletta 4 harjapäätä. Ensin karkeaa likaa voidaan harjata pitkäharjaksisella harja irti. Tätä työtä voidaan tehostaa lyhytharjaksisella harjalla, jossa on erittäin ohuet harjakset. Nämä uppoavat erinomaisesti tänne lamellien väliin. Sitten tällaisen kolmisormella pystyt puhdistamaan nämä ilmanohjauslamellit, mikäli et halua niitä ottaa irti ja mennä vaikka kylpyhuoneeseen pesemään sitten lavuaaria. Tämän jälkeen, kun olet puhdistanut kennoston, niin päästään tällaisella taittoharjalla tänne puhalin siipeen kiinni. Täällä sitten pystyt tällä harjalla pyörittämään puhalin siipeä samalla kun harjaat siitä likaa irti. Tämän jälkeen on vuorossa imurointi. Imuroi varovasti harjas päällä. Irronnut lika pois. Imuroinnin jälkeen pesuaine, eli puhtis pesuaineella on asentoon ja kauttaaltaan sumuta tänne alumiinikennostolle pesuaine. Pesuaineen määrän määräät sinä likaisuudesta riippuen. Anna vaikuttaa 1-3 minuuttia, sen jälkeen huuhdellaan puhtaalla vedellä. Toisella sumutinpullolla puhdasta vettä, noin 3 kertaa se määrä, mitä äsken sumutit sitten pesuainetta. Irronnut lika valuu kennoston läpi tällä huuhteluvedellä kondenssivesikaukaloon ja sitä kautta kondenssivesiputkea myöten pois. Puhtis starttipakkausta käyttäen olet saanut ilmalämpöpumppusi jälleen täyteen tehoon.